Niin on aina ollut ja niin on aina oleva. Minä olen suuren! Myyntiluvut ei päde, kun klikit voi ostaa. Tuottaja, autotune ja ne mikit voi ostaa. Vitullinen koneisto tuuttaamassa teidän roskaa. Ette silti oo sen parempi kuin muut koskaan. Voi olla rankkaa tavaraa teidän kuupalle. Luoda biblikaaliset mittasuhteet omalle kuvalle. En tarvi mersu pihan saatiin jatkettaa mun alle. Jos mä oisin nainen, niin en vitus tullis sun alle. Niin kutsutut profeetat eivät ole selvästikään lukeneet läksyjään. Sillä pieni on suurta ja vice versa. Ja suunnitelevia puheita ne lässyttää. Joka itsessä korottaa alennetaan. Niin on kirjoitettu korkeimman käskystä. Opettaja opetuslapsia rakastavasti se poskille läpsyttää. Ja läksyttää, kahta väsykkää. Näitä eksyneitä lampaita ärsyttää. Päitä ehtyneitä superrikoilijoita, joilta ei oo mitään muuta nähtykään. Kun et minä lässyllää. Ylhäisessä yksinäisyydessä kulkevat käskynkää. Paikkaa synkkää, jossa minä olen suurin. Eteenpäin pääsee vain myöntämällä erheensä. Tulevaisuudessa rahalla voi pyyhkiä oman perseensä. Eliitin sätkynuket, siellä ne egot lymyää. Ja kaikkihan sen näkee, ootte yhtä tekohymyä. Koneisto teki sen teistä, mitä se ei yhtä hyvin tekisi meistä. Katso kenen etujen edes aiotte seistä. Kenen etujen edes aiotte seistä. Hedelmistään puu tunnetaan, se on se mistä sen tunnistaa. Älä paina päätä puskaan, et voi kummiskaan. Silmiäsi ummistaa, tekopyhät päältä hyvät menestyjät. Susia lampaiden vaatteissa, sun sydämen kyllyydestä puhuu. Ja näillä se todistaa itestä ja vaatteista. Autoista, kultakelloista, kartanoista, omistamisen aatteista. Tätä kesken kasvuista arvomaailmaa ne levittävät puheella ja toimillaan. Surullista kyllä saa herkimmät maan luopumaan arvoistaan. Kun ne saarnaa nuorisolle ilosanomaa, seurakunta kumartaa kuluttamisen mekkaan. Niin on aina ollut ja niin on aina oleva. Tämä uusi aika ei oo koskaan ollut olemas. Surullista katso kuinka hukas ootte molemmat. Mä kerron faktan, muutos on jo ovella. Autot kiiltävät ja takit tekokania. Todellisuuskuvanne egomania. Omasta mielestäni harhassa on molemmat. Mä kerron uudestaan, muutos on jo ovella. Nykyisin on muotia ettei käytä öljyä muovia. Nykyisin on muotia ettei käytä nuoria faneja niinku huoria. Pitää olla yhden naisen mies, kierrättää vaatteet mut ei naisia. Nykyisin ei oo muotia kuunnella asennevammaisia. Nykynuoret miettii psyykkistä hyvinvointia, maapallon tilaa. Kaikki tietää et kulutus molemmat pilaa. Tie mitä kuljette on vittu täysin väärä suunta. Niin ei ole oleva, on kirjoitettu jotain muuta. Satanismi-kultti kerää suosiota teinien. Kun maailman paalot heijastuu seinille leikkien. Shamaani soittaa sanat ylemmyyttä toista, jotta hallusinoida omasta voimasta voida noida maailman loppu. Vaikka ois jo aika hoppu, muuttaa ajattelumallia ennen kuin aika loppuu. Liian kornia, en pysty ottaa tosissaan, mut mitä loput on itsensä korostaminen todistaa, oot lopputuote. Et koskaan luonut mitään, maailma on ruuma ja sen ajan kuva olet sinä. Oot lopputuote, et koskaan luonut mitään, maailma on ruuma ja sen ajan kuva olet sinä.